Niin kuin viime viikolla, niin tälläkin viikolla mietimme hieman linjoita, mutta tällä kertaa syvyyssuunnassa. Eli mietimme myös perspektiiviä. Tässä on yksi esimerkki parista rakennuksesta ja näemme, kuinka se muodostuu linjoista. Ja nämä linjat aina tapaavat joissain pakopisteessä. Ja meidän katsemme automaattisesti haluaa hakeutua tähän pakopisteeseen. Jos tämä pakopiste löytyy kuvasta, eli jos horisontti löytyy kuvasta, niin silloin tämä syvyysvaikutelma on parhaimmillaan ja katseellamme on joku paikka, mihin todellakin kiinnittyä. Niin kuin tässä kuvassa näemme, katseemme automaattisesti löytää horisontin ja tästä tulee sellainen stabiili, turvallinen olo ja syvyysvaikutelma on hyvin vahva. Tässä on hyvä esimerkki tällaisesta hyvin stabiilista kuvasta. Huomaamme, että tämä pakopiste löytyy aivan kuvan keskeltä. Ja myöskin tämä kulma horisontin ja linjoiden välillä on hyvin pieni, joten tämä luo sen vaikutelman, että olemme tukevasti maan läheisyydessä. Jos katsomme toista samanlaista kuvaa, niin huomaamme, että tässä tämä kulma horisontin ja linjoiden välillä on paljonkin suurempi, joten tämä luo meille vaikutelman, että olemme hieman korkeammalla. Myöskin kuvan syvyysvaikutelma vahvistuu, sillä laudat luovat monia linjoita, jotka sitten kohtaavat täällä pakopisteessä. Ja tämä vahvistaa sitä syvyysvaikutelmaa, jota voimme luoda näillä linjoilla. Kuva on myöskin hyvin jännittävä, sillä horisontti on korkealla ja nämä linjat ovat todellakin tällainen painava elementti tässä kuvassa. Jos horisontti olisi laskettu hieman keskemmälle, niin tämäkin olisi ollut vakaampi kuva, mitä se nyt on. Mutta näin voimme käyttää linjoita myös luomaan jännitystä kuvaan, jos laitamme horisontin korkealle. Tässä on sitten hieman erilainen kuva. Löydämme kyllä näitä linjoita, mutta horisontti ei löydy kuvasta, joten katseellamme ei ole oikein mitään kiinnepistettä tässä kuvassa, vaan joudumme hieman haparoimaan ja kuvasta tulee paljon abstraktiivimpi ja tämä syvyysvaikutelma katoaa myös kuvasta. Joten tämä voi olla myös hyvä keino, jos joskus haluamme tuottaa kuvia, jotka vaikuttavat hieman vaikeilta ja hieman tämmöisiltä ei niin tukevilta kuvilta. Voisi sanoa, että tässä katsoja koko ajan hakee sitä kiinnepistettä, joka siis on täällä kuvalaidan ulkopuolella. Tässä on myös hyvä esimerkki siitä, kuinka voimakas syvyysvaikutelma voi olla, kun näistä linjoista tulee jyrkkiä. Kun liikumme mahdollisimman lähellä jotain seinää, niin nämä linjat jyrkkenevät ja syvyysvaikutelma vahvistuu.